No niin, morjesta ja tervetuloa uuden videopariin. Tällä kertaa mä oon lähtenyt Esa Erä ja Luonnon seuraksi katselemaan vähän hänen bushcraft puuhastelumetsää. Tuuhan Esa tänne kuva. Morjesta. Joo, kiva kun sain tulla. Joo. Yes. Ei mitään vuoroin vieraissa. Kyllä. Sattu sopiva sauma molemmille. Eli kyseessähän nyt on sitten bushcraftailu-meininkiä tässä näin tiettyyn pisteeseen asti. Mutta meillä on lupa täällä tehdä mitä me itse halutaan ja näillä mennään. Ja Joo. tästä tää lähtee. Tervetuloa mukaan. Yes. Ollaan saavuttu tänne Esa puuhastelupaikkaan nyt ja mulla oli tuossa kanavalla semmonen pieni kysely ennen kuin mä lähdin tähän reissuun, kun itse olisin päättää, että millä majoituksella mä lähden liikenteeseen ja nyt kävi silleen, että voittaja ehdotus oli se kotateltta ja kakkoseksi tuli DIY-majoitus eli do it yourself majoitus ja mä oon nyt vähän kahden vaiheella tässä näin, että pitäisikö mun kuitenkin semmonen DIY-homma hoitaa tänne näin ja Esa saa hoitaa sitten sen kotatelttailu pois alta, että katsotaan, pitää vähän tutkia tätä maastoa ja millaisia resursseja täällä on, että en viitti lähteä kaatamaan sitä varten ainakaan yhtään mitään kuusia tai vastaavia, vaikka ilmeisesti jonkinnäköinen lupa ehkä saattaisi ollakin siihen hommaan, mutta näen sen vähän semmoisen turhana touhuna, että pelkästään sitä majoitetta varten pitäisi nyt elävä puu tappaa, mutta jos maasta löytyy jotain konkreettista, mitä voi hyödyntää, niin sitten ehdottomasti. Mutta eipä siinä. Pitää lähteä vielä vähän Esaa auttaa. Siellä on jonkin verran roudattavaa kamaa vielä. Tässähän sitä olisi materiaalia siihen DIY-majoitteeseen, mutta ainoa vaihdettu on tämmöistä aika paksua karahkoa ja havunnellosiakin on hyvin vähän, että niitä saisi olla aikaisen paljon näyttävästi, että taitaa mennä nyt valitettavasti kotatelttareissuuksi, mutta sitähän te halusitte. Eipä siinä. Koitetaan sitten jossain kohtaa tehdä niitä DIY-majoitteita vähän enemmän tuolla meikäläisen mestoilla sitten. Mutta siinä on yksi tuulen kaatama. Veikkaan, että Esa rupee sitä sahaamaan. Todennäköisesti. Muuten on kyllä tosi nätin näköistä metsää. Oikein upeeta. Pieni pakkanen. Varmaan yöksi tulee semmonen 10 astetta pakkasasteita ja tulee ihan nätti yö. Pakko sanoa kyllä, että on mahdottoman hienon näköistä mäntymetsä. Ihan on siistit pohjat täällä ja on oikein upea paikka. Tosi upea metsä. Tykkään.
Kotateltalla mennään sitten. Niin, terve. Tulit sä jeesiin mua? Hyvä. Tästä tarviikin reipasta apupoika. Siinähän se sitten taas ois. Ei muuta kuin kamat sisälle ja ruvetaan pitää leiriä. Noniin, nyt on kaikki kamat sisällä. Oi, tulee nätti ilta. Taitaa näkyy tähdetkin aika makeasti. Joo, ja sen verran pitää sanoa, että on nää kotatelttailuhommat nyt tosi mukavia touhuja. Kiitoksia vaan kaikille äänestäneille, että äänestit juuri tätä kotatelttahommaa, niin on ihan jees. Hoidetaan ne puskahommat sitten joku toinen kerta kotopuolessa. Otin tämmösen pienen pressun. Ajattelin käyttää sitä tässä teltan pohjakankaana. Siihen saa nätisti sitten kamat laitettu päälle ja ei pääse oikeastaan niinku tavarat hukkumaan tai kastumaan. Tässä se makuupaikka sitten olisi ainakin ensi yö. Ei pöllömpi. Mukava tasainen paikka. Just yhdelle miehelle löytyy. Oikein loistava. Pakko semmonen huomautus tähän väliin sanoa tuosta Esan teltasta, että kylläpä se näyttää pieneltä verrattain viime kertaa. Jos vähän kattoo sisälle. Joo, ei oo ihan 14 neliö. Se on 9. 9 neliö. Joo. Jännä paljon se 5 neliö teettää sitten. Oh. Oli meinaa viime kerralla siinä YouTube-retki-miittissä, niin sulla oli se XXL-versio. 3X. 3X, joo, niin se oli kyllä ihan jäätävän iso. Mahtui kaikki vehkeet sisällä. 2 kaminaa, sängyt, tuolit, mitä kaikkea. Joo, eikä tarvinnut kertaakaan niinku siirtää mitään tavaroita. Kyllä se, kun mä levittäydyn jonnekin pitkäksi aikaa, niin sit siellä on niinku tavaraa tiellä ja täytyy hakea, missä on joku, niin kyllä sieltä löysi. Katsotaan miten tänä iltaa menee, että mahutaanko me tonne sisälle kahdestaan. Eiköhän. Selvii vähän myöhemmin sitten. Tiukkaa tulee tekemään varmasti. Päätettiin pistää nuotio päälle. Tuli vähän nälkä tuossa, kun rehattiin paikat kondikseen. Sillä viisiin. Välipalaa, makkarat, nassu. Jaksetaan rehaa sitten täällä metsässä.
Video viime päästä ottaa rennosti. Joo. Aika jees. Tiesitkö muuten, että tähän reissuun kun sovittiin about, oliko se viikko sitten, piti lähteä tähän reissuun, mutta mä tulin kipeäksi ja ei päästy lähteä. Sit sä ehdotit, että no mitäs, lähdetään ensi viikolla? Mä sanoin, että no okei, lähdetään. Mut katsotko yhtään kalenteria, mikä päivä tänään on? Ystävänpäivä, en mä kyllä silloin kattonut. No, en minäkään kattonut. Mut se on tosissaan ystävänpäivä ja täällä sitä ollaan. Ja näinkin kävi, että kyllä. Ystävänpäivää vietetään täällä. Joo. Mikäs se? Ehdottaisinkin nyt semmoista seuraavaa toimenpidettä, että sen kunniaksi voitaisiin ottaa tämmöset ihan pienet nekritat. Joo. Mulla olikin sattumat kertakäyttömukit. No kappas. Ei ollut yhtään suunniteltu homma. Joo, top. 2 sormea. Kyllä, 2 pientä sormea. No. Ei muuta kuin hyvällä ystävyydellä vaan. Joo, hyvä. Ollut hemmetin hauska tutustua sinuun. Kyllä, on. Samanhenkisiä. Kyllä. Hyvin pitkälti. Joo, mä voisinkin kertoa tähän tämmösen pienen tarinan, että en oo aikaisemmin ollut oikein hirveän semmonen helposti lähestyttävä ihminen ja mulla meni yllättävän kauan aikaa henkilökohtaisesti siihen, että aloin tutustumaan uusiin ihmisiin näin aikuisiellä. Ja ei oo kaduttanut kyllä pätkääkään. Et suosittelen kyllä kaikille, että jos tykkäätte harrastella tämmösiä metsähommia ja eräily- ja kalastusjuttuja, niin hakeutukaa ihmeessä semmoiseen samanhenkisten ihmisten porukkaa, jotka tykkää tehdä niitä samoja juttuja. Et välttämättä niiden sisarusten ja kavereiden vaivaaminen jatkuvasti niihin reissuihin niin ei ole ehkä se paras vaihtoehto. Joo, ja sitten se, että näitä löytää näitä samanhenkisiä, niin samanhenkisistä harrastuksista. Ei näitä mistään baareista löydä, että lähdekö telttailemaan. Joo, se olisikin vähän epäilyttävää. Niin. Setämies, lähdetkö telttailemaan mun kanssa? Telttailemaan. Mulla on rasvat ja tummelit mukana, niin. Mennä. Käydään suihkun kautta. Kyllä. Joo, ei kyllä niinku paljon on niinku ihmisiä tämän harrastuksen retkeilyn niinku ympärillä. Hyvin erilaisia ihmisiä. Kyllä. Et osa ihmisistä on, ketä on tuossa tuntenut ja tollain, niin on ehkä maailmankatsomus, kaikki on täysin niin kuin erilaista, mutta jos ei niistä puhuta siellä reissussa, puhutaan reissussa niitä reissujuttuja, eikä ruveta vääntämään uskontoa tai politiikkaa tai mitään, niin just ihan hyvin semmoinen. Ja myöskin mun mielestä on se, että on tärkeää, että tavallaan hyväksyy sen toisen tekemisen, että jos sillä on joku tämmöinen elämänkatsomus. Joo, ja toiselta oppii ihan mielettömästi uusia juttuja. Joo. Että semmoista, että ihan rohkeasti vaan sosiaalinen media on muun muassa täys kaikennäköisiä ryhmiä, että ei muuta kuin sinne huutelemaan vaan, että kaveria vaille, että antakaa palaa. Joo. Tee muuta kuin hyvää ystävänpäivää teillekin sinne sitten. Joo. Hyvää ystävänpäivää. Tuskinpa julkaistaan tänään tätä videota, mutta kuitenkin tämmönen pieni tarina. Siihen. Kyllä. Otetaan. No voi vittu. No. Sillä viisi. Kyllä. Ruvetaan siellä nuotio melkein valmis. Makkaranpaistohommi. Joo. Pakko sanoa kyllä, että tähän meidän reissuun tuli mielettömän hieno keli. Niin tuli. Ei tällaisia ole moneen viikkoon ollut. Ei ollut, niinku tuntuu, että ei ole koko talvena ollut. Ainahan se on ollut sellainen, kun on suunnitellut, että lähtee tekemään videon, niin sitten on ihan karmea keli ja sitten on niinku jäänyt siihen. Kyllä. Iso juttu, mikä ihmetyttää tässä metsässä on se, että täällä ei pahemmin ole hirven tekemiä tuhoja. Tää kuusikko ja männykkönen taas on kasvaa taas ihan rauhassa. Eivät ole käyneet yhtään täällä popsimassa niitä. Ainakin mun silmiin nähden aika omituinen näky. Hyvää työtä!
ketä ei ikinä täällä metsästystä hoitaakaan, niin jes. Mahtaako olla, että se on se kuuluisa susikanta, joka on pitänyt sorkkaelämät kurissa. Niistähän on paljon ollut lehdissä lähiaikoina juttua ja saa nähdä mihin se keskustelu vie, mutta komeen näköistä on ainakin tää kasvusto täällä päin. Tästä tulee vielä hyvä metsä, vaikka onkin jossain kohtaa kaadettu. Nyt mennään kysyä Esalta, että mitäs meillä on ruokalistalla. Vähän alkaa hiukoa. Ruvetaan seuraavaksi ruoanlaittoon. Katsotaan mihin se ilta vie meitä tästä näin. Mitäs meillä on tänään menylistalla? Tänään on savustettu lohta ja perunaa ja jopa mennään hyvin yksinkertaisesti. Mun kokemuksen perusteella ne simppelit jutut, ne on yleensä parhaimpia asioita. Niillä päästään kuuhun asti ja melkein jopa takaisin. Meillä on tässä näin tulishow erikseen kanssa. Mulle joskus aikoinaan sanoi, että tumma on merkki siitä, että se on valmis. On. Ai että. Kohta herkutellaan. Noin. Siinä. Muuta kuin taas kanssa. Ääntä kodi. Kototeltaan lämmittelee sen jälkeen. Ilta tässä pörisee kovaa vauhtia eteenpäin. Ollaan keritty syömään hyvät lohet ja oli muuten aika monen projekti se lohen savustus. Oli aika makea spektaakkeli. Itse en sitä saanut videolla, mutta toivon mukaan Esa sai sen. Eli muista katsoa Esan video tästä reissusta, jos haluat nähdä oikein hienon lohen liekityksen. Ja voi sanoa muuten, että tuli muuten todella hyvä lohi. Syötiin runsas pala savustettua lohta ja vaaleita leipää sen kanssa. Ja nyt on mahat tässä niin aivan täysiä. Nautitaan tästä kototelttailun ja lämmön herkullisuudesta täällä näin. Tässä tää ilta menee. Ollaan molemmat vähän ensimmäistä kertaa testattu YouTuben striimausta. Pistettiin striimit päälle. Jos haluatte niitä nähdä, niin Esan kanavalta löytyy semmonen 1,5 tunnin massiivinen striimi, kun höpötellään niitä näitä ja aurinko laskee kovaa vauhtia siellä sivulla ja sillä viisiin. Ja mun kanavalta löytyy sitten semmonen pieni, vähän alle 0,5 tunnin striimi siitä, kun savustellaan se itse kyseinen lohi. Niin jos semmonen kontentti kiinnostaa, niin käykää ihmeessä katsomassa myös nekin. Mutta meillä täällä ilta jatkuu ja meillä on aika hyvä fiilis täällä ollut. No. Joo, semmonen rauhallinen hyvä fiilis ollut ja toi live mitä tuossa tehtiin, niin musta oli oikein semmonen mukava tehdä siihen väliin, kun ei sitä kuvaamistakaan tämmöisessä teltassa niin paljon niin kuin videolla, niin kiva antaa vähän katsojille semmoista ylimääräistä tietoa ja tunnelmaa, mikä ei välttämättä sovi videoon. Mä en tiedä, onko tähän iltaan nyt sen kummallisempaa muuta kuin mä yritän saada jonkinnäköisen tähtitime lapse videon tosta aikaiseksi ja mehän nähdään sitten huomenna aamusta. Ellei tässä tuu jotain
erittäinkin spesiaalia toimintaa. Mutta tuskinpa. Kyllä tää menee nyt tähän näin illan istumiseen. Että tällaista tää nököttäminen täällä metsässä on hyvässä seuraus yleensä. Nukkumajärjestelmänä mulla on täällä Savotan avaruuspeite. Sitten on täällä Expedin makualusta ilmatäytteinen, missä on R-arvo 8, about jotain. Ja pivipussi löytyy. Ja sitten on makupussi. Extreme oli muistaakseni -18. Siinähän nuo on, lukee väärinpäin, mutta sillä viisi tällä pitää sen syö vetää. Ei pitäisi olla paha rasti. Maksimissaan -10 astetta. Katsotaan sitten huomenna aamusta miten meni. Ja tää pikku bonuksena, en tiedä toimiiko, mutta nyt lähtee testiin. Nappaan tästä varpaitten jalkolämmittimen tuonne makupussin pohjalle. Avaan tämän paketin ja viskaan se vaan sinne ja saa nähdä, onko siitä mitään hyötyä. Huomenna aamusta ollaan viisaampi. Au! Hyvää huomenta. Aamu 10 aikaa. Kyllä nyt tuli nukuttua. Oli ihan törkyisen lämmintä täällä. Oikein mukava lämmintä. Varpaa lämmitin pussit, mitkä mä heitin tänne makupussin pohjalle, niin toimi kyllä hyvin. Oli ihan älyttömän lämmin. Oikein mukava. Uskomattoman hyvin sain nukuttua. Oikein vähän yllätti mutkin. Teepä siinä uusi päivä ja nyt täytyy toivoa, että tuolla Esalla on tuolla kamina päällä ja teltassa lämpöä, kun mä tuun täältä makupussin lämmöstä pois tuonne pakkaskeliin, niin se on aina pieni järkytys. Niin saa puppia tuonne Esan telttaan sitten saman tien lämpöä. Eipä siinä. Lähdetään katsoa, kui käy. Katsotaan, onko täällä Esa hereillä. Kop, kop. Kop, kop. Missäs meillä on etoketju? Voi että täällä on lämmin. Mä laittelin ihan sua varten. Ai että, aika kiva. Tästä. Millainen oli yö? Oli tosi lämmin. Okei. Oli aika kylmä täällä, kun toi oli sammuneen. Mä viittin yöllä sytyttää sitä. Oi. Joo, Linssi vetäisi ihan huruu tässä saman tien. No niin. Joo, tää oli kiva yllätys. Mä just tossa heräsin ja sanoinkin katsojille, että
Toivon mukaan täällä on lämmöt päällä. Mä ajattelin tuossa noin. Vaikka eipä tässä nyt sinänsä mitään hätää on, mutta kyllä se on mukava lämpöisestä makupussista tulla tänne lämpöön sitten muutenkin. Muutaman kerran kävin tuossa tarpeilla, niin ei ollut kyllä sisä- ja ulkolämpötila välillä oikeastaan mitään eroa. Et kyllä tää oli ihan yhtä kylmä, mutta en mäkään palellut kyllä. Joo. Mutta jotenkin tuntuu, että vähän lämpöisempi päivä tänään kuin eilen. Se on semmonen fiilis. 11 astetta pakkasta. No just, joo. No pieleen meni veikkaus. Aamupalat nassuun ja sitten päästään pihalle vähän puuhastelemaan. Mitä sulla oli ajatuksena tänään tehdä? Mulla on tossa toi yksi kaatunut kuusi, niin mennään siitä ensinnäkin niin poikkasta sen ja sitten tehdä lautaa varmaan. Teltan lattia. Oi, nyt tulee kyllä tavarat yli. Se on yllättävän kovaa hommaa täällä sahailla eilisen illan jälkeen. Kova äijä. Tuo Esa. Täällä on sahailut kovassa käynnissä ja jos haluatte noista laudantekojutuista nähdä vähän lisää videoita, niin menkää ehdottomasti tämän miehen kanavaa katselemaan ja sieltä niitä löytyy lisää. Ja mä alan tässä kohtaa pikkuhiljaa viheltää peliä poikki tämän videon suhteen ja pistän kamoja vähän kasaan ja suuntaan kotiin. Eli tämmönen video tällä kertaa ja kiva kun olit mukana. Ja joo, mä kans varmaan menen yöksi kotiin, että kyllä kylmyys on aika armoton, että tällainen kun ei liiku periaatteessa, niin ei täällä pysty oikein olemaan. Mutta sahailin tässä vielä jonkun aikaa. Joo. Ei muuta kuin sinne vaan JP:n katsojille. Ja kiitoksia sulle, että mä sain tulla tänne katselemaan sun puuhametsää ja näitä hommia täällä. Näin oli ihan kiva, että tuskin jää viimeiseksi reissuksi Esan kanssa, että jatkosuunnitelmia ollaan tässä viime illalla tehty jo. Että ei sellaista. Tilatkaa molempia kanavat ja kiitoksia kun olet mukana ja ensi kertaa. Joo, moro. Kiitoksia. Moro. Todettiinkin Esan kanssa vielä tuohon loppuun, ettei nää talviretkeilyt ihan meidän juttuja ole. Että kylmä kangista ja kovettaa paikat. Se mestari jäi vielä sahailemaan. Kovaa on mies. Tai eipä siinä. Nyt tää jätkä lähtee himaan ja sauna päälle. Kylmyyden kangistamia lihaksia vähän availemaan. Yes. Se on moro. Tästähän tulee taistelu. Minun kala, ei sinun. Paha hauki. Hyi!